Eli nyt me tehdään Ätä-nimiselle breakkerille Ätä-nimistä soolaa. Et se on se, mikä mättää, että nykyajan nuoriso niinku breakkiskenessä, niin ne menee sit niin helposti siihen niinku, vähän niinku helpomman kautta. Ja Reija on aika vikkelä niinku päästä, että se kyllä keksii niinku nopeasti, jos tulee joku siisti juttu, niin sit se on heti, että hei, kokeile tätä. Sitten mä kokeilen, sitten tuleekin joku tosi siisti juttu. Ja niin me saadaan niinku vaihdettua hyvin niinku liikekielen semmoista niinku inspiraatiota. Ätä on ollut bilettäessä. Mä kysyin, että menikö myöhään ja sä sanoit, että joo meni. Tarviiko se olla niin silleen ton variantin soolo, että se jää siihen niinku pitkäksi aikaa, vaan se, että mä näen sen? Ei, mutta kun mä kysyin, että onko se sopivan pituinen, niin sä sanoit, että on se sopivan pituinen. On se. Ethän se silti kerrota. Siis sehän voi muokata. Sitten pitäisi tehdä tähän. Musta tämä on yksi lahjakkaimpia tanssijoita, mitä mä oon ikinä tavannut. Mukaan lukien kaikki tanssilajit, joiden kanssa mä oon ollut tekemisissä. Eli tää on semmonen niinku pitch läpi semmoisia ihmisiä, jotka tekee maneri. Sitten tekee joku yhden oman jutun, joka näyttää hirveältä. Sitten taas maneri. Mitä se tarkoittaa?